Tervetuloa ajankohtaista Lähi-idästä ohjelmaan. Tälläkin kertaa koetamme Pekan kanssa tehdä sen selväksi, mitä tähän puolen tunnin aikana ehdimme, mutta luulenpa Pekka, että meille jää paljon vielä kertomatta. Näin se näyttää olevan, niin se on aina ennenkin ollut, mutta katsotaan mihin ehditään. Joo. Lähdetäänpä nyt ensin tästä Unescosta, koska se on ollut aika paljon esillä ja voi sanoa, että asiantuntijakin yllättänyt, että miten tällainen oikeastaan voi päästä tapahtumaan. Käytkö vähän tätä nyt vielä läpi? Joo, kyllä. Unescon tämä hallintoneuvosto teki päätöksen 13. päivä lokakuuta, jossa äänestettiin siitä, että onko juutalaisilla mitään historiallista oikeutta oikeastaan Jerusalemiin ja sitten Temppelivuoreen lähinnäkin, siis vanhaan kaupunkiin. Ja äänestyksestä pidättäytyi 24 valtiota, 6 äänesti vastaan ja parikymmentä äänesti sen puolesta. Toisin sanoen siellä ne, jotka äänestivät, niin se meni äänestyksessä siis läpi. Ja Suomi ei ollut siinä mukana. Ja tämä koettiin jo historialliseksi teatteriksi ja poliittiseksi teatteriksi, koska onhan päivänselvä asia, että kaikki, jotka hiukankin tuntee lähihistoriaa ja ovat siitä tosiasioista kiinnostuneita, tietävät todellakin, mikä yhteys juutalaisilla on niin Jerusalemiin kuin myös koko tuohon maahan. Unesco siis kirjoitutti historiaa tältä osin uusiksi. Ja nyt keskiviikkona viime viikolla, niin 26. päivä taisi olla, niin tämä samainen päätös vietiin sitten uuteen äänestykseen, eli Unescon maailmanperintökohdekomiteaan, jossa myös oli Suomi mukana. Suomi ei ollut siinä ensimmäisessä mukana, mutta toisessa oli. Ja siinä 10 valtiota äänesti tuon, se arabiklikki äänesti tuon päätöksen puolesta, jolloin koko Temppelivuori on Unescon islamilainen maailmanperintökohde. Ja Suomi pidättäytyi äänestämästä näiden parinkymmenen muun joukossa. Ja sitä mä pidän kyllä selkärangattomana osoituksena siitä, että ei kunnioiteta Raamatun historiaa eikä kunnioiteta siis sitä tosiasiaa, johon kaikki historialliset ja arkeologiset todisteet viittaavat. Joo, tämä on ollut kyllä Netanyahullekin yllätys, mutta kun tämä on näin radikaali ratkaisu, niin tässä taustalla täytyy olla vielä suurempia syitä kuin mitä esimerkiksi mediassa nyt on oikein kerrottu. No siinä ihan varmasti on, koska että se tuli juuri tähän aikaan, niin se täytyy ottaa huomioon, koska viimeiset 3 vuotta on Temppelivuori sellaisenaan jo yksittäisenä kohteena ollut äärimmäisen voimakkaiden intohimojen ja tällaisten liikkumisien kohteena. Ja siinä taustalla taas liittyvät tai ovat nämä voimakkaat messiasodotukset, jotka juutalaisuudessa on keskittyneet sekä tähän vuoteen 777, joka alkoi siis 2. päivä lokakuuta, että myöskin gregoriaalisen kalenterin mukaisen vuoteen 2017, jossa käsi kädessä kulkee tämä messiasodotus. Ja tämän näiden vuosien jälkeen, siis oikeastaan ensi vuoden jälkeen, juutalaiset odottavat messiasta palaavaksi. Ja heidän profetiansa ja kaikki ennustuksensa, jotka ovat heidän omia sisäisiä sellaisia, viittavat juuri tähän. Ja kun sitä taustaa vasten, että messiasodotus on voimakas, siihen liittyy myös, ennen kuin messias voi tulla, 3. temppelin täytyy olla rakennettu. Ja tämä temppelin rakennuspuhat ovat olleet jo esillä myös meidänkin ohjelmissamme useasti viime vuosien aikana, mutta nyt ne ovat nousseet aivan uuteen arvoon, arvaamattomaan näistä nimenomaisista messiasodotuksista lähtien. Ja kun tämä koko paketti niin kuin tavallaan tiivistyy nyt näihin lähivuoteen tai seuraavan 1,5 vuoteen. Ja tämä on saanut palestinalaiset ja jordanialaiset, jotka siis hallinnoivat tuota Temppelivuoren aluetta, nyt sitten ottamaan tällaisen poliittisen farssin mukaan tähän kuvioon. Eli tiesivät, että he pystyvät Unescossa ja YK:ssa saamaan läpi mitä tahansa Israel vastaista äänestystä. Nyt koetettiin suojata Temppelivuori siltä, että juutalaiset eivät voisi sinne rakentaa temppeliä julistamalla se islamilaiseksi maailmanperintökohteeksi.
Ja tämä on se todellinen tausta, ainakin minun mielestäni, koska kaikki, mikä siihen liittyy tuohon temppelivuoreen ja kolmanteen temppeliin, se rakentuu aivan aukottomasti näiden asioiden ympärille. Ja se on se todellinen motiivi, siis uskonnollinen lopultakin, mikä on saanut palestiinalaiset ja arabit liikkeelle tällä asialla. No millä tavalla, kun Obama on ajanut, voi sanoa koko presidenttikauden, niin kun tätä kahden valtion mallia ja se ei oikein syntynyt. Millä tavalla tämä mahdollisesti saattaisi ajoittua siihen, että hänellä on parisen kuukautta aikaa Obamalla olla presidenttinä? Voiko hän tehdä jotakin? Joo, toi on asia, jota Israelissa kyllä pelätään aika paljon. Mä olen lukenut heidän kommenttejaan tuossa, ja siellä ollaan hyvin sanotaan varovaisia tämän asian suhteen, että mitä hän voi tehdä. Koska hän on todellakin marraskuussa vielä tuonne siitä eteenpäin, vaaleista eteenpäin, niin hän on edelleen tammikuun 20. päivän saakka Yhdysvaltain yksivaltainen presidentti. Ja hän voi todellakin saattaa sen. Ja hän on ilmoittanut, että ennen kuin hän luopuu virastaan, hän aikoo toteuttaa ne vaalilupaukset, jotka hän teki ennen kuin hänet valittiin presidentiksi. Ja silloin hän lupasi palestinalaisille, että hän tulee pitämään huolen, että te saatte valtionne. Ja liitti siihen myöskin itäisen Jerusalemin, tuon niin sanotun virtuaalivaltion pääkaupungiksi. Ja koska Israelissa hyvin tunnetaan tämä Obaman, miten mä sanoisin, antipatia Israelin pääministeriä kohtaan, niin Netanyahu soitti noin parissa viikkoa sitten ulkoministeri John Kerrylle ja pyysi häneltä tällaista henkilökohtaista vahvistusta, siis viran puolesta vahvistusta siihen, että jos tuo Palestinan jakamiskysymys tai valtiotunnustamiskysymys tulee esille turvallisuusneuvostossa, niin USA käyttäisi veto-oikeuttaan, jota se on tehnyt tähän saakka jo vuosikymmenet aina estääkseen tuon valtion tulemisen tai muodostumisen ilman, ettei siihen liity myös neuvottelut Israelin kanssa. John Kerry oli vastannut hänelle näin, että valitettavasti sitä lupausta en voi enää teille antaa, joka on tietysti nyt nostanut esille sen pelkotilan, tavallaan pelkotilan, että miten tästä eteenpäin, jos Obama todellakin aikoo julistuttaa tai tunnustaa tuon Palestinan valtion. Se olisi merkittävä ilman turvallisuusneuvostoakin. Mitä sellainen saattaisi, mitä se voisi merkitä käytännössä? No, tämä käytännössä merkitsi sitä, että silloin se menisi myöskin läpi tuolla YK-yleiskokouksessa ja tarkoittaa sitä, että jos Israel sitten kieltäytyy noudattamasta näitä suosituksia, joka lopultakin on siis vain suositus, niin sille voidaan asettaa sitten kansainvälisiä sanktioita, boikottia ja kaikenlaista, mitä vain YK sitten mahtaakaan keksiä. Ja kun tiedetään YK on äänestysrakenne, eli siellä tämä OIC, eli islamilaisten organisaatio käyttää tällaista klikkivaltuutusta, niin he voivat boikotoida sillä tavoin YKta, että siellä äänestyspäätös tulee Israel vastaiseksi. Heillä on sinne jo lähes 60 äänen enemmistö ja sitten sen lisäksi vielä kaikki heitä normaalisti tukevat vasemmistodiktatuurit ja muut. Niin se tarkoittaa sitä, että Israelia vastaan voidaan saada äänestettyä mitä tahansa he haluavatkin. Kun nyt on koko ajan tässä matkan varrella tehty kaikkia näitä boikotointia, tuotepoikotointeja ja muita asioita tämän Unoskan kautta ja muullakin tavalla viety Israelia ikään kuin vähän ahtaammalle. Ja jos tällainen päätös niin kuin tehtäisiin ilman, että on kahdenvälisiä keskusteluja ja millään tavalla otettaisiin huomioon se turvallisuustilanne, miten se muuttuu Israelin osalta, niin on tämä aika kova peli. Se on todella kova peliä, koska se on minusta ensimmäinen asia, mikä täytyisi ottaa huomioon, on se, että miten palestinalaiset ensinnäkin pärjäisivät itse. Jos Israel katkaisee tavallaan suhteita heihin päin, he ovat täysin riippuvaisia Israelin energiasta ja työpaikat menisivät saman tien, jos me lähdetään oikein tiukkaa linjaa vetämään, niin kyllä palestinalaiset siinä häviävä osapuoli on ehdottomasti, mutta sen varjolla he sitten saisivat tuottaa maahansa, niin sanottuun maahansa, niin aseita, keltä tahansa tuottaa sinne sitten vaikka omien sanojensa mukaan ydinaseen, jos heitä se kiinnostaa.
Varmasti joku sellaisen heille sitten voisi toimittaakin. Mutta nämä on nyt aivan radikaaleja toimenpiteitä, mutta häviävä osapuoli on ilman muuta siinä palestinalaiset itse. Aivan. Ja kyllä Israel selviää siitä, se on aivan selvä asia. Aivan. Eivätkä he tule milloinkaan luopumaan Jerusalemista. Se on yksi selitteinen heidän Knessetinsä päätös ja koko kansa seisoo kyllä sen takana. Jos katsotaan tätä lähitää, mitä Aleppossa tapahtuu ja Mosulissa ja Venäjän rooli on ollut erittäin vahva ja Turkkikin on sitä määrätyllä tavalla vielä lisännyt, niin kaiken tämän jälkeen, että siellä on jo valtava määrä jo tällä hetkellä aseita, lentotukialuksia ja niin poispäin. Venäjä on lähettämässä niin kuin maailman suurimpia lentotukialuksia sinne vielä, tai se on jo matkalla sinne. Joo, se on saattue, jossa Admiral Kuznetsov-niminen tämä lentotukialus, joka on Venäjän itse asiassa ainoa, heillä ei ole muita, Yhdysvalloilla niitä on kymmenkunta, niin Ranskalla on ja Iso-Britannialla, mutta tämä on Venäjän ainoa todellakin. Ja ajattelee heidän laivastonsa muuta kokoa, niin tuntuu hämmästyttävältä, että he ovat tyytyneet tällaiseen yhteen lentotukialukseen, mutta näin he ovat sen homman laskeneet. Se on kuitenkin äärimmäisen tehokas sotakone, siellä on lähes 2000 merijalkaväen sotilasta ja tai yleensäkin kaikki, jotka liittyy tuohon toimintaan. 50 taisteluhävittäjää, helikoptereita ja ennen kaikkea erittäin tehokas elektroninen tutka ja satelliittivalvonta. Israelin armeijan mukaan niin he pystyvät valvomaan kaikkea liikennettä, sotilaallista liikennettä, mitä Israelissa itsessään tapahtuu. Myöskin nämä hävittäjät ja lentokoneet, jotka ovat niin sanotusti tutkasuojattu, eli stealth-suojattuja, niin ainakin Admiral Kuznetsovin esikunta on ilmoittanut tai päällystö ilmoittanut, että he pystyvät valvomaan kaikkea, että Yhdysvaltojen tekniikka tässä kohden ei kestä heidän tutkavalvontaansa. Ja se on tietysti aika hämmästyttävää, että kun tämän sotilas osaston tarkoitus on taistella ISIS-järjestöä vastaan, jolla ei ole minkäänlaista kalustoa edes uhkaamaan sitä sotilaallista aseistusta, mitkä tuolla Venäjällä on tuolla alueella, niin tuntuu kyllä aika erikoiselta motiivilta, että he ISIS tai ISIS-ryhmää vastaan niin ovat hankkimassa tällaista valtavaa sotilaallista potentiaalia. Heillä oli sitä jo ennestäänkin siellä, olihan siellä kymmenittäin venäläisiä taistelukoneita ja ISIS ei ole minkäänlaista ilmatorjuntaa, niin mitä ihmettä he sitten tarvitsevat siihen vielä lentotukialuksen lisäksi? No miten ne ovat lähteneet auttamaan Syyriaa ja Assadia, miten he selittävät, että tällainen tarvitaan siinä nyt? No ei venäläiset yleensä tarvitse mitään selityksiä. Jos joku jotain kysyy, niin he sanovat, että se on heidän oma asiansa. Ja eihän tällekään mitään sotilaallista selitystä löydy siihen motiiviin, mitä he itse pitää esillä. Eivät he Syyrian auttamiseen, he eivät todellakaan tarvitse tällaista lentotukialusta ja sen mukanaan tuomia muita. Siellä on risteilijöitä ja hävittäjiä, siellä on muitakin, niin siellä on pasukellusvene. Niin eivät he sellaista Syyrian auttamiseksi eikä Isiksen tuhoamiseksi tarvitse, vaan aivan jotakin toista tarkoitusta varten. Ja tässä kohden sitten me astumme ilmeisesti jo lähemmäs eskatologisia tapahtumasarjoja, jotta Raamatussa on ilmoitettu. Ne luovat paremman lähtökohdan ymmärtää tuota Venäjän tunkeutumista alueelle. Profeetta Daniel mainitsi Pohjan kuninkaasta siis Venäjästä, että se tulee tuonne alueelle sotalaivojensa ja suuren laivaston kanssa. Siinä mielessä niin me näemme jälleen Raamatun 2500 vanhaa ennustusta tai profetiaa olevan niin kuin toteutumisen vaiheessaan. Sä oot juuri kirjoittanut kirjan tästä Gogin sodasta, tai siis lähinnä juuri tästä näkökulmasta, millä tavalla tähän, kun olet tutustunut tähän näin syvällisesti, niin onko tämä, mitä äsken juuri kerroit, niin onko se niin kuin nähtävissä, että tämä Gogin sota on jo niin kuin vähän kynnyksellä? No ei se vielä ole sen. Jos Gogin sota otetaan niin kuin lähtökohdaksi, sehän ajoittuu tuon viimeisen 7-vuotisen vaivanjakson puoliväliin. Mutta asetelmat, jotka muokkaavat sitä, nehän täytyy lähteä ennakolta jo liikkeelle. Ja sitä edeltää vielä monta muutakin vielä täyttymätöntä profetiaa. Mutta se, että miten yhtäkkiä nyt
kun nämä kaikki kulminoituu tähän valtavaan messiasbuumiin, messiasodotukseen, kolmanteen temppeliin, joka sekin liittyy tähän koko kuvaan, niin kuin se on myös Danielin profetoimana, että sellainen täytyy olla ennen kuin tuo lopun aikojen timmellyskenttä tai se ajanjakso on läsnä, niin kaikki yhdessä luovat tästä sellaisen mielenkiintoisen profetaalisen näköalan, jota on todellakin jännittävää seurata. Kun Venäjän läsnäolo siellä on, niin se on alta vuoden, mitä Venäjät on ollut siellä, niin tämä asetelma niin kuin koko tämän Lähi-idän hallintavallassa niin on aika lailla muuttunut, jos ajatellaan, mikä on USA:n perinteinen rooli ollut. No se tässä on merkillistä, että tuo Yhdysvallat on niin kuin tavallaan siirtynyt johtamaan takaa, eli he eivät enää osallistu aktiivisesti mihinkään tällaisiin taisteluihin, vaan he tukevat ilmaiskuin, kalustotoimituksiin, tiedustelun, vakoilun, kaikilla tällaisilla elementeillä tukevat taistelevia joukkoja, jotka ovat tietysti sitten oman maan, Irakin ja Syyrian, omaa kalustoa ja henkilökuntaa. Mutta samalla he ovat jättäneet niin kuin tämän pelikentän vapaaksi ja sieltä on nyt meidän kaikkien rakastama veli venäläinen tullut sitten ja ottanut paikkansa. Sen paikan, jota tähän asti Yhdysvallat on pitänyt eri presidenttikausien aikana hallussaan, eli toimineet niin kuin tavallaan tuon alueen maailmanpoliisina. Ja nyt se kenttä on niin kuin tavallaan lakaistu valmiiksi ja Putin on kyllä osannut käyttää sen erinomaisesti omalta näkökulmaltaan hyödyksi. No tässä viimeisten 3-4 kuukauden aikana Turkin rooli on myöskin aika lailla muuttunut siitä, mitä se on aikaisemmin ollut. Ja niillä on yhteyksiä Venäjään ja ne myöskin valvovat omia asioitaan ja nyt sitten jo ne katsovat niin kuin Eurooppaakin rasistisena maanosana ja se on kovin ääni kellossa muuttunut. Se on muuttunut se ääni kellossa. Todellakin tuo Venäjä tuli sinne elokuussa viime vuonna ja tällaiset tapahtumat, mitkä ovat nyt tämän runsaan vuoden aikana liikahtaneet, niin nämä yleensä ottaa aikaa pikemminkin vuosia kuin sitten runsaan vuoden aikana. Ja Turkki on todellakin liikkunut niin kuin siksakkia tässä kuviossa, kun vuosi sitten suurin piirtein ne ampuivat alas tuon venäläisen koneen, joka pommitti ISISin Turkkiin meneviä öljysaattueita. Ja siinä sitten syntyi tämä kalabaliikki ja me kantaväet meni vastakkain puoleksi vuodeksi. Ja sitten tuli esille se todellinen motiivi, miksi Venäjä tuonne alueelle tulee, eli Israelin energia. Se on heille kullan arvoinen, se on oikeastaan taivaan lahja, jos he pääsevät siihen käsiksi. Ja nyt näyttää, että he saisivat noita sopimuksia aikaiseksi. Ja tämä liittyy myöskin sitten Turkkiin, koska Turkin kautta kulkevat nämä öljy- ja kaasuputket, jotka tulevat Kaspianmereltä ja kauempaa Lähi- ja Keski-idästä, niin Turkkiin liitettäisiin tai sinne niihin putkiin liitettäisiin sitten myöskin tuo Israelista merenpohjaa pitkin kulkeva kaasuputki, jonka puolestaan Venäjä ostaisi ja toimittaisi Eurooppaan kaasua. Venäjällä on kaasusitoumukset Eurooppaan ja heidän omat lähteensä ovat tuolla Siperiassa. Tulee 10 000 kilometrin pitkältä matkalta tulee putki, jossa on valtavat määrät vuotoja ja sen korjaaminen maksaa maltaita. Nyt tullaan Lähi-itään, jossa on lämpimät olosuhteet ja kaasua tulee merenpohjasta jo valmiiksi, on pumpattu ja niin kuin olosuhteet tekniset ovat valmiina sitä varten. Ja tämä palvelee niin kuin kummankin intressiä, siksi Turkki ja Venäjä yhtäkkiä taas rakastuvat toisiinsa ja unohtivat menneet ja siksi myöskin Turkki otti askeleita, diplomaattisia askeleita kohti Israelia sen Marmara-sekasotkun jälkeen, joka tapahtui kesäkuussa 2010, niin sen jälkeen välit ovat olleet pakkasella. Ja tämä sama energia kiinnostaa myöskin ja sen välittäminen kiinnostaa myöskin Turkkia. Mutta missä määrin ikään kuin Israelin tällainen vapaus ja itsenäisyys päättää asioista, mikä koskee kaasua tai monia muitakin asioita. Tässä totta kai sillä on liiketaloudellisia tai kansantaloudellisia merkityksiä, mutta missä määrin tällainen poliittinen itsenäisyys, onko tämä jollain tavalla pitemmällä aikatavalla vaarantumassa? No en usko, koska noita kaikkia sopimuksen, Venäjän, Gazpromin ja Israelin välisiä sopimuksia, tai siinä on siis yhtiöt välillä, Noble Energy, niin mitä ne pitävät sisällään, sitä en tiedä, mutta Israelissa on myöskin vielä avaamattomia kaasukenttiä todella paljon, ja nämä sopimukset ilmeisesti koskevat vasta nyt avattuja 3 kenttää.
joiden tuotanto on alkanut jo pari vuotta sitten ja jatkuu edelleenkin. Ja näiden kehittämisestä on kysymys. Mutta kyllähän Israel on tietysti itsenäinen, on omavarainen ja pystyy itse päättämään, mitä sopimuksia se tekee. Kun hetkiseksi palattaisin tuohon Palestiina-kysymykseen, niin palestinalaiset, siis Palestiinan auktoriteetti ostaa energiaa, siis kaasua Israelilta. Ja jos ne nyt innostuvat sitten itsenäistymään yhtäkkiä, niin tuo hana voidaan pistää kiinni. Aivan sama kuin Jordanian kohdalla. Se on tehnyt 10 miljardin dollarin kaasun ostosopimuksen Israelilta. Et ehkä tällaiset sopimuksetkin, ne ovat sitten lopultakin kevyttä tavaraa, jos siihen lähdetään sitten pistämään kovaa vastaan. Niin, kyllä siellä on moneen suuntaan on näitä kytköksiä, jotka tavallaan hillisee näitä tällaisia suuria yllättäviä sotilaallisia ratkaisuja ja muita, mutta kuitenkin niin aina viime kädessä sitten, kun viha, jos lähtee kulkemaan yli sotaväen päätöksenteon, niin silloin saattaa nämä käytännön energiaratkaisut jäädä kakkoseksi kuitenkin. Ja kyllä ne melko varmaan ainakin, jos siinä sitten tullaan selkä seinää vasten, niin kyllähän Israel siinä lopultakin on se, joka selviää. Ja nämä ainakin ympäröivät arabimaat tällä hetkellä niin ovat kyllä paljon heikommassa asemassa. Jos Syyria nyt ei voi laskea seuraavaan 10 vuoteen miksikään voimatekijäksi, kunhan nyt ensin siellä saataisiin jonkinnäköinen asetelma aikaiseksi, että tiedetään, kuka sitä hallitsee, millä tavalla ja minkälaisella tuella. Ja maa pystytään jälleenrakentamaan, niin kyllä siihen menee 10 vuotta. Irak, sama juttu. Ja Libanon ja Jordania puolestaan ovat sotilaallisesti ja kaupallisesti niin paljon heikompia, että voisi ajatella, että ne pikkusen maltillisemmin suhtautuisivat näihin temppelivuoriasioihin ja oman valtionsa tunnustamiseen liittyviin kuvioihin. Mutta siellä on tietysti palestiinalaishallinto myöskin on vaalien edessä ja heillä on vaalit tulossa ja niitä ei olekaan sitten ollut vuoden 2005 jälkeen. Että käytössä katsoen, niin siellä ei ole vaaleilla valittua toimivaa hallitusta ollut eikä presidenttiä pitkään aikaa. Ne ovat vain jatkaneet sitä oma-aloitteisesti ja mandaattejaan. Israelin ulkoministeri tässä joku viikko sitten teki ehdotuksen Gazan suuntaan, että voitaisiin rakentaa lentokenttiä ja tehdä monia hyviä asioita, jos he niin kuin tavallaan muuttaisivat sitä suhtautumista ja tunnustaisivat Israelin. Ja sieltä tuli heti sellainen negatiivinen vastaus siitä suunnassa, että tällaista sanailua aina tapahtuu. Joo, kyllä se on aika erikoista, että Israel tarjoaa Gazalle, siis Hamasille, tarjoaa sille mahdollisuuksia muodostaa sinne elinkelpoinen ja omavarainen yhteiskunta tai tämmöinen yhteisö. Mutta Hamas torjuu sen säännön mukaisesti ja nyt Lieberman, joka nyt tuli ulkoministeriksi, niin anteeksi puolustusministeriksi, niin hän otti tähän sieltä tulleeseen vastaukseen hyvin voimakkaan kannan. Ja hän tietää edelleenkin, että Hamas havittelee seuraavaa sotaa yhteenottoa Israelin kanssa, kun hän saa jonkun kaveriksi tai milloin pari muutakin siihen mukaan. Ja Lieberman ilmoitti, että kun ja jos sellainen vielä tulee, niin se onkin sitten oleva viimeinen Gazaan suuntautuva sotilaallinen operaatio. Eli sinne aiotaan sitten iskeä niin lujaa, niin kovaa ja niin tehokkaasti, että Hamas sieltä yksinkertaisesti hävitetään toimivana yksikkönä pois. Ja siitä ei kyllä tietenkään hyvää seuraa ajatellen tiheän asuttua maata tai aluetta ja valtavaa siviilien joukkoa siellä. Mutta Hamas ei ole kiinnostunut siitä. He ovat kiinnostuneita siitä omasta uskonnollis-poliittisesta tavoitteestaan. Tuossa kun puhuttiin tästä Venäjän lentotukialuksesta, niin Venäjä on myöskin julkistanut tällaisen mannerten välisen uuden ohjusjärjestelmän. Ja se ilmeisesti onkin aika raju. Joo, mä en ymmärrä, miksi ne kaikki tulee aivan niin kuin yhtäkkiä. Siis miksi Venäjä on aktiivisesti tullut Itämerelle? Se on loukannut tai käynyt tarkastelemassa Suomenkin ilmatilaa, joka nyt on vähäarvoisin asia tässä. Ja nyt tämä lentotukialus saattuu tuonne kaikkien muun lisäksi. Ja sen lisäksi vielä he ilmoittivat tästä RS-28, joka on mannerten välinen, siis RS-28 Sarmat muistaakseni sen oikea nimi, joka on aivan uusi
mannerten välinen ohjus, jossa on 16 ydinkärkeä sisällä, monikärkiohjus siis, ja nämä kaikki ohjukset ovat itsenäisesti kohdistettuja mihin tahansa sitten halutaankin. Ja täällä on aika erikoinen lempinimi annettu länsimaissa, Saatana kakkonen, tälle uudelle ohjukselle, ja se viittaa tietenkin siihen, että kun Stalinin aikana oli tällainen kaikkein voimakkain ydinase, tai se oli lämpöydinase, vetypommi siis, joka oli Tsar Bomba nimellä, jota sitten arvioitiin sitä, että annettiin nimiksi, se oli Saatana ykkönen. Ja nyt tämä olisi sitten sen seuraajana. Tsar Bomban teho oli 50 megatonnia, ja tämän Saatana kakkosen teho on yhteensä 40 megatonnia, että se pystyy pyyhkimään pois koko Euroopan kokoisen alueen, kun ne ohjukset suunnataan ja sijoitetaan niin kuin tasaisesti ympäri maa tätä aluetta. Että aika erikoista, että vielä tämäkin tulee ja otettiin esille sitten samassa yhteydessä, kun Venäjä pullistelee muutenkin tätä lihasvoimansa sotilaallisesti. Joo, kyllä tässä meidänkin keskustelussa on tullut esille todella rajuja asioita, mitä tapahtuu, ja kyllä meidän pitää kehottaa nyt kaikkia meidän katsojia ja kristittyjä nyt rukoilemaan maailmanrauhan puolesta ja Suomen puolesta ja Suomen rajojen puolesta, että sitä nyt tarvitaan, että Jumala suojelee meitä. Kyllä ehdottomasti, ja myöskin tuo Islannin suurlähettilään ja pääministerin vetomus, että pitäkää esillä seurakunnissanne, missä yhteyksissä olettekin, oikeaa tietoa tuosta temppelivuoriasiasta, ettei se pääse livahtamaan vain sellaiselle puolitotuuden linjalle. Kiitos Pekka tästä keskustelustamme, ja kiitos sinulle katsoja, että olet ollut tässä mukana, ja jatketaan rukousta Islannin ja koko maailman rauhan puolesta.